Hyvää huomenta kaikille ja terveisiä täältä Iisalmesta. Eli päästään aloittelemaan tämä Insightsava-hankkeen työpaja tai webinaari. Tosissaan lyhyesti meidän hankkeesta, eli meillähän on päärahoittaja Euroopan unionin aluekehitysrahasto ja Pohjois-Pohjanmaan liitto. Ja ollaan nyt toimittu muutaman vuoden ajan ja kesäkuun loppupuolella sitten lopetellaan, eli muutama kuukausi vielä toiminta-aikaa jäljellä. Ja tänään meillä on tavoitteena, että käsitellään just näitä erilaisia hyönteiskasvatuksen teknologisia ratkaisuja. Eli hankkeessa yhtenä toimenpiteenä on ollut, että kehitetään näitä erilaisia teknisiä ratkaisuja. Ja ollaan mietitty etenkin Ylä-Savon ammattiopiston kanssa sitä, että miten pystytään vastaamaan erilaisiin haasteisiin, jotka liittyy muun muassa hygieniaan, tämmöiseen taloudelliseen kannattavuuteen ja sitten hyönteisten terveyteen ja hyvinvointiin liittyen. Ja tänään sitten pyrittiin, että päästään tarkastelemaan mahdollisimman laajasti niin kuin erilaisia kasvatustekniikoita, niin kiitän erityisesti eri hankkeita, jotka on lähtenyt sitten mukaan esittelemään näitä tuloksia ja myös näitä ulkomaalaisia yrityksiä ollaan saatu mukaan tähän. Mut asiaan, eli täällä tosissaan ollaan Peltoniemessä nytten Iisalmessa, täällä Ylä-Savon ammattiopiston yhdessä hyönteishuoneessa, eli tämä on se Insightsava-hankkeen aikana tullut hyönteishuone. Meillä on tuossa vieressä sitten toinenkin huone, jossa sitten enempi on niitä lemmikkihyönteisiä. Ketä meillä täällä asustaa, niin täältä löytyy 3 sirkkakaveria, vielä on kenttäsirkkoja, 2 tablia. Ja me ollaan päädytty tämmöiseen ratkaisuun, että olisi terraario, ihan lasinen terraario, anteeksi, tärisee, lasiterraario, ja tuolla pohjalla on sitten lämpömatto, mikä sitten lämmittää näitä kaiffareita. Eli alkuunhan meillä oli tosissaan noissa entokupennissa kasvatuspöntöissä meidän sirkat, ja koko huone oli lämmitetty sitten 32 asteeseen, niin tällä lämpömatolla nyt esimerkiksi yritettäisiin sitä, että ei tarvitsisi tätä koko huonetta pitää niin kauhean kuumana. Sitten tuolla pohjalla, mikä esimerkiksi tuo purnukka näkyy nyt tuossa, tuo valkokantinen, niin se on lisäämässä kosteutta, ja toinen purnukka tuossa, niin se on sitten munitusastiana heille. Miten seurataan olosuhteita, niin ihan on tässä kylässä vaan lämpömittari ja kosteusmittari. Et nyt näyttää olevan lämpö 30 ja kosteus on 10%. Epäilen, että johtuu nyt tuo kosteus esimerkiksi siitä, että kun on aamun ollut tämä pönttö auki. Siellä ei ole silloin kun tuo kansi on kiinni, näissä on tämmöiset kannet, mistä sitten ilma kanssa kiertää, niin kosteus kyllä tyypillisesti, mitä täällä on käväsyt tsekkailemassa, niin 30 ja 50 väliin se on. Voisihan näihin sitten kostuttimen kanssa hankkia. Ja sitten meillä on tässä toisessa hyvin samannäköisessä yksikössä, niin täällä asuu sitten puolestaan niitä Jamaikan kenttäsirkkoja, mutta näähän tarvitsee siihen kotisirkkaan verrattuna, niin yleensä lämpimämmän ympäristön, että se on se selkein ero, että huoneen lämmössä esimerkiksi tämä jamaikalainen lopettaa sitten kokonaan lisääntymisen, ellei teillä ole sitten huoneen lämpötila tosissaan joku 25 normaalisti. Ja sitten on vielä tuollaisessa entokupen laatikosta löytyy vielä yksi porukka kotisirkkaa, ja sitten täällä on kanssa tämmöisessä entokupen fiksatussa laatikossa, niin täällä on sitten kanssa 2 täpläkenttäsirkkaa. Nämä on kunnolla lisääntymässä täällä, että täällä on hirveä sirkutus ja pirinä koko ajan näiden suhteen. Et aika useinhan harrastepuolella se kasvatusyksikkö, niin se on kyllä tämmöinen muovilaatikko, että mitä ollaan huomattu noista terraarioista, niin näissä on tosi hankala siivotan näitä, ja täältä on tosi hankala sitten saada noita kavereita kiinni.
joutuu käyttämään haavia, joudutaan haavilla sitten saalistamaan, että saadaan kaverit tuolta kiinni ja saadaan vietyä sitten niihin eläinkauppoihin tai ruuaksi tuonne meidän omille elukoille. Mutta aika hyvin tuon lämpömaton avulla ovat nyt pärjänneet, että jos tulisi tarvis nyt kosteuden lisäämiseen, niin löytyy sitten kostutin, höyrystin täältä, että jos se talvella rupeisi menemään siihen tilanteeseen, että ei saataisi piettyä kosteutta siellä, niin voisi sitten vielä tuollaisella ratkaisulla lähteä noita kostuttamaan. Ja meillä ei tosissaan on noiden sirkkojen alusena mitään muuta kuin tuo sanomalehti tällä hetkellä, että mitä itse on törmännyt, niin aika moni tuntuu siellä käyttävän turvetta tai haketta tai muuta alusta, mutta kyllä me ollaan käytännössä huomattu, että silloin ne munii tuonne alustaan ja tämä terraari on hyvin äkkiä eri-ikäistä porukkaa täys. Tälle ehkä pysyy tämä porukka vähän paremmin hallinnassa. Nämä on huomattavasti rauhallisempia kuin esimerkiksi ne kotisirkkakaverit, kun seurailee, niin eivät pompi, eivät, tai no just pomppas, totta kai näyttää, että osataan mekin pomppia, mutta helpommin pysyvät näissä pöntöissä, ei ole semmoista, että sitten lähtisivät näistä livohkaan. Mutta kyllä näillekin suositellaan, että pitäisi tämän kasvatusyksikön olla vähintään 50 senttiä korkea, niin ei sitten pääsisi karkaamaan, mutta eivät Eerakanon jamaakalaiset, niin eivät pysty huoneenlämmössä sitten lisääntymään, niin niitä ei pitäisi niin helposti jäädä kiusaamaan meitä sinne asuntoon. Sitten ketään muuta meillä asustaa, niin sitten on näitä jauhopukkeja. Tässä on matoa ja siellä he mönkivät. Eli meillä kasvatetaan tälle, että on jaoteltu. Meillä lajitellaan nämä kaverit, niin löytyy sitten puppia. Siellä on ruvettu kuoriutumaan. Siellähän on jo ihan jauhopukkeja ihteänsäkin tuolla. Pupat on siis se kotelovaihe, niin pupat on erikseen ja sitten tuosta nuo aikuiset kerätään omaan yksiöönsä. Ja mitä on sitten tässä rullakossa, niin tässä nyt on eri-ikäisiä jauhomatoja. Ne madot kehittyy tuossa ja tämä on ihan huoneenlämpöinen, että se huomattiin silloin, kun tiputettiin huoneenlämpöiseksi tämä, niin eli kun täällä oli sirkkojen takia 31 astetta lämmintä, niin kyllähän silloin meidän nuo jauhomadot pärjäsivät paljon paremmin, että nyt ne on vähän kärsineet tästä viileydestä. Eli hyökkäsin, en kerinnut sanoa, niin tulin meidän inkubaattorin luokse. Eli tämä on tämmöinen olosuhdekaapista halvempi versio. Pystytään säätämään siis lämpöä. Ja tämä laite itse sitten seuraa lämpöä ja kosteutta. Ja tällä hetkellä tämä kaappi on säädetty 31 asteiseksi. Ja täältä löytyy esimerkiksi meidän nyt nämä aikuiset jauhopukit, koska meillä rupesi olemaan semmoista ongelmaa, että nämä ei munineet, ei saatu enää uusia jauhomatoja, niin nyt lähtivät sitten kokeilemaan tuossa sitä, että auttaisiko nyt tilannetta se, että he asustasivat täällä inkubaattorissa ja sitten antaisi sen pikkumadon alkukehityksen tapahtua täällä. Toisethan kasvattaa näitä ihan silleen, että kaikki kehitysvaiheet on sitten siinä samassa laatikossa ja toisilla on taas sitten ratkaisuna se, että ne ovat tehneet sitten tämmöisistä esimerkiksi noista irtokarkkilaatikoista semmoisia, että ylimmässä on aikuisia ja välissä on sitten joku pienisilmäinen verkko ja sitten sen verkon läpi ne aikuiset munii sinne kasvatusalustaan, eli siellä on sitten siellä alhaalla sitten toisessa boksissa se tämmöinen jauhoseos. Tämmöisiä ratkaisuja on nähnyt ja aika usein näille elukoille niin lisälämpö, niin mistä siellä suuri osa, tämmöinen, jolla on lemmikkejä, niin hankkii sen lisälämmön, niin
on nuo lämpömattot, erilaiset kaapelit, lamput. Mut vielä tyypillisempi on se, että pistetään sitten ne hyönteiset kasvamaan jonkun matelian terraarion päälle, koska suuri osahan, ketkä tuolla lemmikkipuolella näitä kasvattelee, niin on ne ihmiset, jotka tarvitsee niitä näitä sitten omille elukoille syötäväksi. Siinä on 2 täplätsirkka. Huomattiin näissä semmoinen selkeä temperamentti ja luonneero, että täällä kun kuvaaja kävi, niin osa pelkäsi ihan älyttömästi ja osa oli sitten tämmöisiä uteliaita versioita. En edes huomannut, että yksi kiipesi jo tähän tsekkaamaan, mitä mä dummailen. Näissäkin näkyy tämmöisiä käytöseroja. Tuon näköinen kaveri. Noin. Sitten meiltä löytyy myös sitä isommusta kuoriaista. Täältä kävelen hyllyn luokse. Ja, eli ton näköisiä kavereita. Tarkentia. Ja nämä sitten tosissaan, niin näistähän se yksi kehitysvaihe on sitten se jättijauhomato. Meillä kasvatetaan ihan tälle hyllyssä tuommoisissa muovisissa säilytyslaatikoissa. Pohjalla on turvetta ja nyt näytti olevan ihan tuota kookoshaketta, mutta aika usein täällä on ihan normihaketta sitten seassa, että missä ne kaverit sitten viihtyvät. Olen törmännyt, että osa ihmisistä kasvattaa näitä samalla tavalla kuin jauhomatoja. Sattuko just pönttö, ettei ole yhtään matoversio tässä. Tuolla menee pikkuinen. Et hyvin äkkiä nämä kaivautuu takaisin tuonne turpeen sekaan. Et meillä on päädytty tähän ratkaisuun, että kyllä me käytetään tähän kasvualustana tuota turvetta ja haketta. Ja kookoshaketta on testattu, että olisiko se semmoinen versio, että se ei sitten niin helposti lähtisi homehtumaan. Samalta on jossain vaiheessa ollut sitä rahkasammalta testissä, että löytyisi semmoinen alusta, että täällä voisi oikeasti pitää sitten vähän korkeamman kosteuden. Nämäkin oikeasti haluaisivat ehkä olla vähän kosteammassa kuin tämmöisessä kuivassa hakkeessa. Nesteen nämä saa yleensä sitten, tai meillä saavat, niin nämä sen nesteen ihan niitä tuorevihanniksista ja muista vastaavista, että ei ole sumuteltu näitä laatikoita. Meillä on varastopunkki yksi iso ongelma, että se aina sitten ryöstäytyy käsistä. Sitten jos me haluttaisiin näitä mustakuoriaisia lähteä nyt lisäännyttämään, niin täältä pitäisi sitten napata tämmöinen mustakuoriainen, tämmöinen siis jättijauhomato, tämmöinen vaihe, niin yksiönsä ja antaa sen siellä sitten muuttua pupaaksi ja sitten sen kautta aikuiseksi yksilöksi taas. Tiedän, toiset on ratkaissut tämän problemuksen sille, että on riittävästi tilaa ja ne kasvattaa nämä mustakuoriaiset sille, että siellä on aikuiset eroillaan sitten noista toukista ja pupista. Eli silloin kun niillä toukilla on riittävästi tilaa ja sinne on kasattu noita kananmunakennoja päällekkäin sinne terraarioon, niin sitten nämä toukat kömpii sinne kananmunakennojen välyksiin muuttumaan sitten pupaaksi, eli siihen koteloitumisvaiheessa. Et näitäkin monella eri tyylillä ihmiset kasvattelee. Monta erilaista ratkaisua. Tällä hetkellä meidän jauhmatoporukka ja jättijauhisporukka on vähän semmoinen, että haluttaisiin enempi niitä, että pitäisi nyt vähän tehostaa niiden ympäristöä tai nyt olosuhteita sille, että saataisiin taas populaatiota lisää. Ja sitten täällä inkubaattorissa tosissaan, niin näkyykö yksikään, nämä on vielä niin pikkusia, niin täällä asuu Argentiinan torakoita. Ja silloin alkuun just suunniteltiin, että kun tämä on yksi allergeeni soivin hyönteinen näistä,
niin tuo inkubaattorin avulla olisi ehkä voinut sitten rajata sitä, että olisi voitu ilmastoinnin avulla sitten viedä niitä allergeeneja pois tästä huoneistosta. Mutta kyllä tässä ollaan nyt huomattu, että meillä nämä muutkin hyönteiset kyllä tarvitsee inkubaattoria, että jos huoneen lämpötila on se huoneiston lämpötila, niin aika moni näistä meidän lajeista sitten tarvitsee tiettyihin kehitysasteisiin sen, että ne pystyisi kehittymään seuraavaan asteeseen tai munat varsinkin niin kuoriutumaan ja lähteä kasvamaan, niin tarvitsevat paljon enemmän lämpöä kuin sitten nämä moniaikuinen yksilö. Aikuisillahan yleensä vaan sitten se elinkierto hidastuu. Monella. Tuo jamaikalainen on esimerkiksi semmoinen, että se ei kestä sitten sitä, että jos menee huoneen lämpö siihen 16 asteeseen tai alle sen, niin sitten siellä kyllä rupeaa olemaan elotonta porukkaa. Meillä nyt katos ääni, Laura, jotenkin. Mitä? Nyt katos ääni, mutta nyt kuuluu. Joo, sieltä tuli puhelu välissä, niin mä hylkäsin sen, niin se varmaan siksi hävitti ääntä. Argentinalaisia tosissaan kasvatetaan ihan taas näissä muoviastioissa. Tässäkin on törmätty semmoiseen, että moni haluaisi pistää tuonne turvetta pohjalle tai sitä haketta pohjalle. Hankaloittaa ihan älyttömästi näiden kavereiden käsittelyä, tulee tosi haastavaksi. Ja näähän oli laji, joka synnytti näitä pikkukaiffareita. Niin kyllä sieltä turpeen seasta aika invisible on näitä pieniä kavereita lähteä etsimään, että missä ne sitten on. Eli nämä pikkuset kelpaasti jollekin pienelle matelialle vaikka evästykseksi. Ja ihan hyvin ovat pärjänneet tälleen. Tälleen, että ei ole sitä pohjamateriaalia niillä siellä sitten käytettävissä. Eivät lenne, eivätkä kiipee, mutta se on kanssa huomattu näiden kanssa, että kun jossain ohjeessa oli, että pystyisi kasvattamaan ihan matalassa astiassa, niin esimerkiksi mitä meillä on tuolla ylhäällä tuommoiset faunat, niin hyvin nopeasti kyllä todettiin, että ei pystytä kasvattamaan, koska nuo poikaset pääsivät noista ilma-aukoista niin kipeämään sitä karkuteille. Sieltä ne lähti sitten livohkaan ja niitä löytyi vähän joka paikasta sitten noita Argentian torakan poikasia meillä. Aikuiset ei päässyt noista, mutta nuo pikkukaiffarit pääsi. Et oikeastaan jos noita teknologisia ratkaisuja miettii tässä, niin meillä ei ole kauheasti tässä lemmikkipuolella käytössä näitä lämpömatot, mitä siellä nyt näkyy. Näitähän meillä paljon on tässä huoneessa käytettävissä. Suuri osa näistä tarvitsee sen lisälämmön. Sitten on tätä ilman kosteutinta, mitä käytetään. Hyvä olla sitten näitä, näkyykö se lämpömittari, kosteusmittari. Niin. Nämä on kanssa semmoiset, että ehkä minimissään tarvitsisi hankkia, jos lähtee kasvattelemaan lemmikeillekin näitä, niin pääsee kiinni sitten siihen, että missä se hyönteisen ympäristö on menossa. Ja meillä tosissaan vesikin on noita vesikuulia, noita vesihelmiä. Ei kuulemma ole myrkyllistä ainetta käyttävät imeyttämään esimerkiksi vaikka kuukautissiteissä on kuulemma samaista ainetta monessa siteessä. Mutta näille se on sitten nuo hyönteiskaverit, niin valitettavasti jos niille pistetään avonainen vesiastia, niin ne hukkuu siihen. Lämpöä ja kosteutta täällä seurataan niin vähän joka paikassa. Terroista ja huoneista ja muista vastaavista. Mut nyt, olisiko siellä kysymyksiä mulle?
hiljaista on. Vilkasin kelloa, että täällä ainakin rupeaa kello olemaan jo sen verran, että pitääkö seuraavan päästä sitten kohtapuolin valmistautumaan. Mutta tosissaan tämä on se meidän, missä kasvattaa ruokahyönteistä. Vieressä on sitten myös niitä lemmikkihyönteisiä tuolla toisessa huoneessa. Sieltä löytyy sitten ne meidän okapirut ja sauvasirkat ja Madagaskarin sihisevät jättiläistorakat, mitä voitaisiin kanssa käyttää ruokaeläiminä, mutta meillä ne on pitkälle lemmikkinä, kun meillä on niin paljon tätä argentinalaista ja ei ole tarvinnut niitä lähteä sitten ruokaeläimenä syöttämään. Miten, osaatko Laura, tai kerrotko siitä, että mitä on viety niin kuin, tavallaan tuonne kentälle, eli kanaalat ja tämmöiset, niin minkälaisia ratkaisuja sinne on viety? Joo, siis kanaaloihin esimerkiksi täältä halusivat niihin jauhamatojen kasvatukseen, niitä ratkaisuja pienimuotoiseen jauhamatojen kasvatukseen, niin niitä ne kävi. Täällä kävivät opettelemassa, että miten näiden jauhamatojen kanssa pelataan ja mitä vaihtoehtoja siinä kasvatuksessa on. Siellä ainakin sen tietää, että tuo hölpakan Ulla lähti kasvattamaan just silleen, että sillä on yhdessä astiassa kaikki kehitysvaiheet, sillä on ne aikuiset siinä ja sitten on ne munat ja toukat siellä kanssa ja pupat samassa, että ei ole lähtenyt silleen suuremmalti kasvattelemaan omille kanoilleen, mitä sillä nyt oli parisenkymmentä kanaa, kun siellä oli, niin niille kasvattaa sitten semmoiseksi virikkeeksi näitä jauhamatoja. Lähinnä semmoinen starttipaketti siihen jauhamatojen kasvattamiseen. Olisiko muita kysymyksiä? Entäs pystytkö kertomaan niistä eläimistä ihan lyhyesti, että mihin nämä kaikki menee? Siis nämä kaikki meidän hyönteiset. No suuri osa näistä hyönteisistä, kun meillä on itsellä noita jyrsijöitä ja matelijoita ja lintuja, niin menee niiden ruuaksi. Mutta sitten meillä esimerkiksi tällä hetkellä niin Argentiinan torakat, niin eläinkaupat haluaa ne. Ne menee kyllä, sinne menisi niin paljon kuin saataisiin kasvamaan niitä. Ja jauhomatoa ottavat kanssa sinne vastaan meiltä, että ei lähinnä myyä, se on lähinnä semmoista vaihtojuttua. Ja me esimerkiksi muutettiin näiden jauhomatojen ruokinnat sille, että näiden pitäisi kyllä ihan olla semmoisia, että kelpaisivat myös rehuksi ja nämä kasvatuspöntöt esimerkiksi on sitten semmoisia, että ei pitäisi olla näiden suhteen mitään problemusta sitten sen hygienia-asian suhteen. Mutta niitä meiltä menee. Sirkat meillä menee kyllä omille. Meillä on niin paljon semmoisia, jotka syöpi sitten eri-ikäisiä sirkkoja, niin niitä ei ole mennyt myyntiin saakka. Sen tiedän, että tuota jauhomatoa haluttaisiin vaikka kuinka paljon ja sitten sitä Argentiinan torakkaa. Niitä nuo eläinkaupat haluaisi. Vieläkö olisi jotain? Jos ei ole, niin minä kiitän ja päästän seuraavan puhujan sitten. Kiitoksia teille. Hyvä. No niin, hei vaan kaikille. Mä olen Hannele Blomqvist, Pyhäjärven kaupungin työntekijä ja sitten täällä on Veeti Kokkonen, mun työkaveri. Kyllä, hei. Ja meillä on Kallio Eatable Insects from Mine -hanke Pyhäjärvellä menossa tai oikeastaan päättymässä. Me ollaan nyt toimittu siellä parin vuoden ajan. Tämä on Euroopan maaseuturahaston rahoittama hanke. Ja me ollaan pilotoitu hyönteisten kasvatusta maanalaisissa olosuhteissa Pyhäsalmen kaivoksessa.
Ja meillä on siellä lajina ollut kotisirkka. Ja tavoitteena tässä ensisijaisesti on ollut teollisen kokoluokan hyönteisten alkutuotantolaitoksen rakentaminen ja sen pilotointi ja myös kiertotalouden mukainen toiminta. Ja pahoittelut, että mä katson nyt vähän ohi sitä kamerasta, kun mulla ei ole tässä nyt tässä näytössä kameraa, mistä mä pyöritän näitä videoita. Ja nyt kun meillä on tämä toiminta niin kuin päättymässä, niin meillä ei nyt siellä enää ole sirkkoja, että viime viikolla me harvestoitiin kaikki loput pakastimeen. Ja sen takia me näytetään sitten teille videoilla tätä meidän toimintaa. Ja sitten kun me ollaan tässä Veetin kanssa kerrottu vähän tästä, mitä me ollaan siellä tehty, niin sitten meillä on myös Jaakko Korpela Entocubeilta täällä mukana, joka voi kertoa sitten sitä kaupallisesta toiminnasta tämän prototyyppivaiheen jälkeen. Jeps, Jospa aloitetaan tästä, että me kerrotaan tässä, että missä me ylipäänsä toimitaan. Eli Pyhäsalmen kaivos sijaitsee Pohjois-Pohjanmaalla. Ja tämä on vanha sinkki- ja kuparikaivos. Ja tässä näkyyhän sinne tämmöinen 3D-malli. Kyllä näkyy. Ja tässä nyt näkyy tämä ensinnäkin tämä maanpäällinen osuus tästä kaivoksesta ja sitten tässä tämä ruskea on sitten se malmio, mitä siellä ollaan nyt sitten kaivettu. Ja tämä kaivos on elinkaarsa lopussa, eli mun ymmärtääkseni nyt syksyn aikana lopetettaisiin tuotantoa, että sieltä ollaan käytännössä kaikki malmi kaivettu. Ja sen takia tässä kaivoksessa ollaan sitten tätä uusiokäytön pilotteja tehty enemmänkin. Ja yksi on tämä hyönteisten kasvatus, mutta siellä on myös kaikenlaista muuta, myös energiantuotantoa suunnitteilla. Ja sitten kaivosalan koulutuskeskus on tulossa. Ja meidän hanketta aikaisemmin siellä oli kasvintuotantohanke, joka oli 660 metriä syvyydessä. Ja tässä näkyy tämä tunneli, jota pitkin sinne kuljetaan autolla, ja toinen vaihtoehto on sitten kulkea hissillä. Ja kasvintuotantohanke päättyi siinä justiinsa, kun me aloitettiin 2019 loppukeväästä. Ja siellä on vieläkin olemassa nämä hydroponiset kasvinkasvatuslaitteistot. Katsotaan, saadaanko sinne lisää toimintaa lähiaikoina. Ja me ollaan täällä tosi syvällä, 1430 metriä olisi meidän syvyys. Ja siellä on olosuhteet suurin piirtein semmoinen 26-28 astetta lämmintä ja ilmankosteus noin 60%. Eli hyvinkin ihanteelliset kotisirkkojen kasvattamiseen. Ja kokeiltaanpas, näkyisikö tämä teille. Se koko tila siellä on 3D-skannattu ja siitä on tehty virtuaalitodellisuusmalli. Ja tämä video on nyt sitten siitä koostettu. Ja tämä virtuaalitodellisuusmalli on, jos joku haluaa siellä virtuaalisesti käydä farmilla, niin sen pystyy tekemään Pyhäjärven kaupungin keskustassa. Mutta tästä nyt näette vähän sitä kokonaiskuvaa, että mitä siellä näyttää. Näkyykö tämä sinne? Näkyy. Hyvä. Tässä näkyy nyt tätä kaivostunnelia. Eikö tämä jumi? Ei. Ja tässä on sitten tuo meidän vesi on tällaisessa tankissa. Ja sitten me mennään sisälle tästä painavasta metalliovesta. Lab 2 on tämän tilan nimi, että tämä on kaivostunnelin päähän kaivettu tila, missä on tehty sitten muita testejä ennen tätä hanketta. Sitten tässä on niin kutsuttu eteistila, missä on nämä kaikki meidän hygieniajutut ja säilöntä ja harvestointi. Täällä on nämä pakastimet, ja me itse asiassa sirkkojen rehu me pakastetaan ennen kuin
me syötetään sirkoille ihan vain tämän rehupunkin takia, että se eliminoi sitä rehupunkin selviytymistä. Ja sirkkafrassi, me ollaan myös sitä tehty kasvatuskokeita Biolanin kanssa yhdessä ja tutkimusta sitten sirkkafrassista. Ja se on itse asiassa todella hyvää lannotetta ja kanankakkaa verrattuna meillä kasvoi kurkuntaimet todella paljon paremmin ja nopeammin. Tässä on meidän harvestointilaitteisto. Me esitellään nämä kaikki osat tarkemmin tässä hetken kuluttua. Me imuroidaan sirkat pakastimeen. Tässä näkyy sitten nämä meidän sirkkojen kasvatusyksiköt. Prototyypit, niitä on 10 kappaletta 600 litran automatisoituja kasvatusyksiköitä. Näyttää pahvilaatikoilta, mutta ei ne ole pahvia. Tämä on vain semmoinen eristys. Sitten meillä on siellä niin kutsuttu kiertotalouskontti, missä me ollaan kasvatettu basilikaa puolen vuoden ajan. Eli me tehtiin niin sanottu suljetun kierron koe, eli me syötettiin näille kasveille sirkkojen hiilidioksidikaasuja ja testattiin, että kasvaako basilika paremmin. Ja sitten myös lannoitteena oli sirkkaprassi. Sitten sirkoille syötettiin nämä basilikat. Ja meillä on niin kutsuttu älyfarmi täällä, että meillä on nämä olosuhdeanturit, mistä me saadaan tieto pilveen. Eli me pystytään etänä seuraamaan olosuhteita, lämpöä ja kosteutta ja hiilidioksidia. Ja siinä näkyy äsken tuo meidän poikaskasvatusteltta. Ja täältä näyttää sitten laatikon sisällä. Ja me ollaan, tässä nyt esittää sirkkojen käyttö ollut tavoitteena tai mitenkään hankkeessa tärkeä, mutta kuitenkin on hyödynnetty kaikki sirkat. Sitten voitaisiin mennä tarkemmin tuohon teknologiaan, eli voitaisiin aloittaa sitä poikastuotannosta. Veeti voisi vähän tässä kommentoida kanssa. Eli tässä on tämä Veeti on siinä ja poikastuotantoteltta. Eli joo, tässä. Kyllä. Joo, kerropa. Joo, tämä on se meidän poikastuotantoteltta ja tuossa on tuo hautomokaappi, missä on noita tarjottimia, missä on sitten sitä kookoskuitua, mihin on tätä sirkat on muninut ja sieltä ne sitten kuoriutuu ja putoaa tuonne hautomon pohjalle, mistä ne sitten kopistellaan tuonne esikasvatuslaatikoihin, missä ne on sen noin 14 vuorokautta ja sitten ne siirretään tuonne X10 kasvamaan aikuisiksi asti. Siinä näkyy poikasia. Tuolta ne kerätään sitten ja laitetaan noihin esikasvatuslaatikoihin. Eli ne sen takia esikasvatetaan niitä, koska ne on niin hirveän pieniä, että ne noissa isoissa laatikoissa oikein vielä selviydy, ja ne myös karkailee sieltä. Ja munakennoja on tosiaan nämä, missä ne elävät täällä näissä pienissä laatikoissa. Tuollahan tulla teltassa kovempi lämpötilakin kuin mitä tuolla muussa tilassa, että vähän lämpimämpi. Oliko näin, että teille ei niinku ollenkaan tule, niinku, että se kaikki lämpötila on siitä, niinku, tavallaan siitä kaivoksen sijainnista, eli ei mitään ulkopuolista lämpötilaa? No, hyvin vähän on, niin kuin, että me päästään siihen 30, noin 30 asteeseen, niin pieni patteri tuolla poikaskasvatusteltassa. Ja sitten niissä isoissa kasvatusyksiköissä, onko se sitten niin kuin joku lämpö? Joo, siellä on lämpövastus, missä isoissa. Mutta siellähän on muuten, siellä tiloissahan on se
26 astetta noin lämmintä ihan ilman mitään lämmityksiä. Ja ilman kosteutta ei tarvitse tuottaa siellä kyllä. Ei ole mitään kostuttimia. Okei. Oliko tästä poikaskasvatuksesta muita kysymyksiä tässä vaiheessa? Voitaisiin näyttää näitä meidän kasvatuslaatikoita seuraavaksi. Eikä nämä on 600 litraa kokoisia yksiköitä. Ja montako milliä me nyt laitetaan? Oliko se? Noin 200 milliä. 200, joo. Se näkyy juomalaite, missä on sitten tuo juomapinta. Ja nämä on kytketty ilmastointiin järjestelmään. Se on keskusyksikkö. Ja kaikki dataa kerätään muistikortille. Tässä saadaan myös niin kuin näistä laitteista dataa, että ei sekä olosuhdedataa. Ja kasvatusmatriisi on tällaista niin kuin pahvia, missä ne sitten elävät. Ja kaikki ulosteet ja rehujätteet sitten tippuu sinne pohjalle. Ruoka jaellaan myös automaattisesti, että ainoastaan tarvitsee täyttää tuo astia. Ja se on kuivarehua, ihan sirkoille tarkoitettua. Ja tässä näkyy sitten emojen munitus. Ne munivat tämmöisiin rasioihin, missä on kookoskuitua, kostutettua kookoskuitua. Me valittiin kookoskuitu sen takia, koska se ei humehdu niin herkästi. No tähän laitetaan se 6 per yksikkö aina noita pikkusia rasioita, mihin ne munii sitten. Joo. Tai me ollaan laitettu, voidaan niitä varmaan laittaa enemmänkin. Olisiko kysymyksiä noista kasvatuslaatikoista? No sitten voidaan näyttää, että kuinka me harvestoidaan sirkat. Eli me ollaan rakennettu tämmöinen harvestointiaitaus ihan sen takia, ettei ne pääse karkuun pitkin tuolla hyppelemään. Ja sitten tässä on tämmöinen harvestointilaite, tämmöinen kansi, mikä pitää nostaa tuohon laatikon päälle. Kasvatusmatriisi otetaan pois. Tehdään sen takia, että ne sirkat on tuossa kasvatusmatriisissa, että ne tippuisi tuonne laatikkoon. Ja kaikki on siellä laatikon pohjalla, niin sitten me imuroidaan suoraan pakastimeen. Niin tuossa on semmoinen erottelusuppilo, joka sitten erottaa sirkat tuosta rehusta ja jätöksestä. Tämä on suhteellisen helppoa kuitenkin tämä harvestointi verrattuna siihen, että miten niin kuin noissa pienemmissä laatikoissa ne pitäisi munakennoihin yrittää saada ne sirkat ja sitten sitä kautta pussiin ja pakastimeen.
Sitten me ollaan mitattu lämpötilalokkerin avulla, että kauanko niiden kestää jäätyä tuolla. Se sinne menee noin pari tuntia. Sitten samalla tavalla kuin muutenkin perinteisesti pussiin laitetaan ja punnitaan. Olisiko kysymyksiä harvestoinnista? Mulla olisi kysymys liittyen tuohon imuriin, että erotteleeko se jotenkin niin kuin kuolleet yksilöt sitten elävistä? No meillähän ei siellä oikeastaan ole kauheasti ollut kuolleita yksilöitä. Mutta osaisiko Jaakko itse asiassa kertoa tähän? Joo, moi. Kyllä. Kyllä mielelläni Jaakko täällä odottelee seuraavaa. Se teräsää ennen kuin ne päätyy sinne varsinaiseen imuriin. Siis käytetään hyväksi sitä, mitä muiskin erottelu- ja harvestointimenetelmiset sirkat vai elävät pääsee kiipeämään ja liikkumaan paikkaan, mistä ne sitten pääsee sinne hissiin, joka nostaa ne ylös. Et sitä samaa periaatetta siinä. Mutta tosiaan tarkoitus on, että vain elävät sirkat. Et se on aika iso hygienia-asia kuitenkin siihen sadonkorjuuseen. Ja meillä ei tosiaan ole juurikaan ollut siellä kuolleita sirkkoja. Joo, kiitos. Mulla olisi täällä, Miika, täällä yksi kysymys. Miten te seuraatte sitä kasvamista, sen etenemistä, ja mistä te tiedätte, jos siellä menee joku pieleen, ja sitten vielä viimeisenä, mistä te tiedätte, että nyt on aika harvestoida? Joo, siinä on semmoinen kasvatusohjelma keskusyksikössä. Eli käytännössä siinä on se juomalaite, mikä nyt eniten on tuottanut harmia, niin siinä syttyy sellainen merkkivalo palaamaan, jos on ongelmia siinä juomalaitteessa. Ja samoin niin kuin rehun jakeluun on myös merkkivalo. Ja sitten me seurataan niitä olosuhteita siellä, että ne pysyy hyvänä. Eli lämpö ja kosteus ja hiilidioksidi. Mutta käytännössä siellä ei kyllä mitään muita ongelmia ollut, kun tämä juomalaitteen kanssa on välillä ollut vaikeuksia ja siihen ollaan tehty ohjelmistopäivitystä. Ja sitten tietysti tämmöinen, siellä nyt lähes joka päivä käydään, niin silmänprosessi sitten tarkistetaan aina. Joskus se rehujakelu, missä syötetään ne rehut sinne, se välillä on tukkeutunut, niin sitä on sitten täytynyt ravistella. Onko Veetillä jotakin kommentoitavaa vielä? No eipä mulla tuohon lisättävää ole. Ja sitten sen, milloin ne pitää harvestoida, niin siinähän on semmoinen vihreä ledi, mikä silloin alkaa vilkkumaan, kun ne on tarpeeksi vanhoja. Joo. Siihen syötetään tietoa, että minkä ikäisiä ne on ollut, kun ne on laitettu sinne laatikkoon. Ne on meillä yleensäkin ollut sinne 14 vuorokautta, niin sinne syötetään se tieto ja sitten se keskusyksikkö laskee, että milloin ne on tarpeeksi vanhoja harvestointiin. Ja jos siellä vaikka joku virus sattuisi jotenkin ihmeestä pääsen sisään, niin tulisiko se sitten esille sieltä olosuhteiden kautta vai? Oikeastaan mä voin Miika vastata, mutta suoraan täältä olin kommentoimassa äskenkin. Joo, no semmoisella perus niin kuin ohjelmalla, kasvukäyrällä saadaan arvioitua se, että miten pitkään se tyypillisesti kestää siitä, kun sen aloittaa. Mutta me ollaan menossa siihen suuntaan, että me opitaan siitä itse asiassa veden kulutuksesta ja juomisesta, että missä vaiheissa, missä elinkaaren vaiheissa ne sirkat elelee, että sillä pystyy niin kuin tarkistelemaan sitä. Tämä on kyllä asia, mikä tarvii vielä aika rutkasti lisää dataa, että saadaan siitä jämptimpiä näin. Näin, että sillä periaatteessa pystyy myös niin kuin toteamaan, että jos joku on mennyt pieleen ja saadaan satoennustetta niin kuin sitä harvestia sadonkorjuuta kohti. Okei, joo, kiitos. Oliko muita kysymyksiä? Niin,
Mä suosittelen, että katsotte, jos ette ole vielä katsonut, niin voiko tätä syödä? Sarja on nyt näkynyt Ylellä ja se on Areenassa ja me ollaan tuossa jaksossa 4 siinä alussa, niin siinä näkee myös hienosti kuvattu sieltä kaivoksesta. Okei. Tosiaan nuo laitteet, mitä me nyt näytettiin, ne on prototyyppejä. Me ollaan testattu niitä siellä kaivoksessa ja ne on tosiaan Entocubin yksiköitä, mitä ollaan yhteistyössä kehitetty tähän hankkeeseen. Ja nyt sitten Jaakko lupasi näyttää meille, että minkä näköisiä ne kaupallisesti myytävät yksiköt on ja minkälainen laitos on Hollannissa. Ole hyvä, Jaakko. Sä ehkä saat tapahtua tämän, mä en osaa poistua tästä näytön jaosta ehkä. Mä luulen, että sun pitäisi kyllä tehdä se. Toi stop share, eli siinä on semmoinen punainen nappi, stop share. Missä on sellainen nappi? Mulla ei tässä näy mitään. Eli sun pitäisi mennä jotenkin päästä siihen zoomin siihen päävalikkoon. Joo, mä tiedän. Aina just tästä painaa, että lähdet niinku vaan ihan pois. Okei, mutta sillä aikaa, kun Hannele siinä sählää, niin mä voin aloittaa. Tässä. Joo, mä tulen vähän varkkain mukaan tähän esitykseen. Mä vähän hoksasin itse asiassa vaan Hannele vinkistä eilettäin, että ai niin, tämmöinen tilaisuus on. Ja sen myötä sitten, että tästä on ehkä kiva näyttää, että mikä on sitten mennyt eteenpäin tuosta Kallio-projektista. Että se on ollut tärkeä pilotti meillekin, että ollaan saatu testattu ja kehitetty eteenpäin noita 10x kasvatusyksiköitä, ja ne on nimenomaan prototyyppejä tuolla Kalliossa. Paljon päästy siinä eteenpäin. Mä haluaisin tästä nyt niin kuin lyhyesti näyttää, että mitä sitten eteenpäin. Ja meidän tekemiset on tosiaan sirkkojen kasvatusteknologiaa ja siihen liittyvää sit koulutusta ja rehuina muuta. Että yksinomaan keskitytään siihen sirkkafarmarien palvelemiseen. Ja tällä hetkellä pääosin Hollannissa. On siellä aika monta farmia nyt aloittamassa ja isommalla tai pienemmällä kokoonpanolla. Ja meillä on yksi semmoinen, voisi sanoa, että pilottifarmi kaupallisella laitteella. Ja sen parissa ollaan tehty pitkälti viime vuosia jatkuu edelleen työt. Mä ajattelin näyttää sieltä yhden videopätkän, mikä on aika hiljattain ollut. Mulla ei tule näkyviin, vaikka tuossa on se ei vaan niin kuin tule näkyviin tuo. Niin tehdään vaikka niin, että mä voisin tästä vaikka jotenkin koittaa poistua, niin sitten jos mä tuun sitten takaisin. Tehdään näin. Kautta. Okei, nyt onnistuu. Ja koska tämä uutislinkki, mä halusin tämän videon, koska se on niin hyvin kuvattu ja kertoo enemmän sitä farmiympäristöä samalla lailla kuin Kalliosta, niin pystyy ajattelemaan vähän, että miltä se näytti Kallios, niin aika vastaava järjestelmä ja vastaavan tyyppinen on se käytös myös tuolla Hollannissa. En laita ääntä, koska puhekieli tässä on hollantia. Mä en usko, että meistä kovin moni sitä puhuu, mutta tämä on lyhyt video ja siitä näkyy hyvin. Me ollaan Barneveldissä, se on aika maatalouskeskeinen keskittymä Hollannissa. Ja farmari tässä on Koos van Hammersveld, joka on perustanut Dutch Cricket Farmin ja koko nyt ympärilleen sitten enemmänkin tuottajaverkostoa oikeastaan, että pystytään tekemään isommilla volyymeilla. Ja hänellä on oma tila ollut käytössä pyhillä, että hyvin samaan tapaan kuin useammakin sirkkafarmarit, niin lähtee vähän sillä tilalla, että mitäs tällä nyt tekisi. Pari kuukautta vanha video, tuossa on vielä nämä 10x-laitteet tekeillä, purkataan samalla tänne esikasvatustilaa. Se, mikä oli teltta, se musta teltta tuolla Kallio-projektissa, on ihan pätevä, mutta tämä on taas sitten isomman kapasiteetin tämä farmi, että tarvitaan vähän enemmän tilaa. Ja se munitusvaihe niin tehdään näillä perinteisillä pienemmillä laatikoilla. Tuolla taustalla näkyy tuommoinen vihreä laatikko, niin sillä vähän lisätään sitä munintapopulaation määrää. Ja yksiköt on nyt 700 litraa, aika vastaavalla periaatteella toimii kuin tuolla Kallios, mitä Hannele sieltä näytti niitä eri laitteita. Pystytään kasaamaan hyllyllä tällä tavoin niin isompaan tilaa.
Ja vähän eteenpäin. Tuossa on vielä, on pari kuukautta vanha, tuossa on vielä käynnistysvaiheessa seuraava erä näitä laatikoita. Kukin näistä on itsenäinen samalla tavalla kuin kallios, itsenäinen yksikkö ja arvio siitä, mitä se tuottaa, cirka 15 kiloa kuukaudessa. Ja ne on yhdistetty tuolla takana, näkyy nyt tässä videossa, ilmanvaihto, että samalla tavalla poistetaan ilmaa yksiköistä ja sitten taas korvausilma tulee sieltä farmin sisältä. Toisi yksiköissä on lämmitin, että nyt taas ei olla missään kaivoksen lämpötiloissa, eli siellä on se lämmitin, joka säätelee lämpötilaa ja sitten taas ilmanpoisto, joka säätelee ilmanvaihtoa, joka on siis yksikössä omansa. Kontrolleri tuossa, mitä koos näplää, niin siinä on se niinku data, se ohjelma, joka säätää sitä kasvatusolosuhdetta, ruokintaa, vedenjakelua ja sitten taas kerää myös meille sit dataa, että millä tästä ajan mittaan sit pystytään oppimaan enemmän juuri näitä poikkeuksia, mistä pystyy ennustamaan ja näkemään, että kaikki menee hyvin. Sisältö toi näyttää pääosin samalta kuin nuo kallion yksiköt. Joku, mikä on muuttunut, niin on noi lämmityslaitteet ja kanavat sitten. Ja matriisi on ollut tosi hyvä. Hyvä, että astuisi kennojen kanssa näpläilystä eroja. Juomalaite on kyllä ilman muuta ollut se kaikkein vaikein kehitysteppi niin kuin yksittäisistä komponenteista. Millä saadaan, vältetään avointa vettä, mutta samalla vältetään sitä, että sitä ei tarvitse joka päivä olla erikseen tsekkaamassa tai säätämässä, että se toimisi oikeasti automaattisena. Että siinä on ollut kyllä suurimmat haasteet. Tuommoinen pikku päivitys. Mä kyllä tästä myös vastaan mielellään kysymyksiin, jos mulle aikaa suodaan. Meillä on 10 yli asti aikaa, eli ihan hyvin ennätetään käydä läpi. Joo, nyt mä tulin takaisin tänne, että tosiaan jostain syystä se ei näkynyt mulle se. Toivottavasti muuten muille näkyy, ainakaan kukaan huutanut, että ei näe mitään videota. Hyvä, hei, mielellään vastailen kysymyksiin. Saanko kysyä hintaa, minkä hintainen tämmöinen yksikkö on? No se on 1700 on nyt hinta, että yksi yksikkö ei tee järkeä, ei sen enempää meille tai asiakkaallekaan, että semmoinen 20 yksikköä alkaa olla järkevä määrä niitä yksiköitä, että saadaan sen kokoinen farmi, mikä myös jotain tuottaa. Tuolla Hollannin farmilla on nyt 60 yksikköä käytössä, se on suurin mitä on maailmassa tätä teknologiaa. Ei suinkaan suurin sirkkafarmi. Työllistääkö tuommoinen sitten paljon niin kuin ihmisiä, niin toi varmaan vähentää jonkun verran niitä työkustannuksia. Joo, se on ollut nimenomaan se suurin tarkoitus tehdä sitä standardoidumpaa ja automatisoidumpaa ja tarkoituksena vähentää sitä työkustannusta. Että just niin kuin pienellä sirkkafarmilla se ei ole suuri ongelma, mutta jos lähdetään kasvattamaan sitä kapasiteettia, satoja kiloja puhumattakaan tonneista, niin se työn määrä jotenkin kasvaa kasvamistaan. Että kyllä me arvioidaan, että sillä päästään niin kuin vähentämään 70% siitä työmäärästä päivittäisestä hoidosta. Että silloin ne suurimmat työvaiheet keskittyy enemmänkin tuonne munien tuottamiseen. Eli se tapahtuu irrallaan noista kymppiäksistä samalla lailla kuin tuolla kalleessa. Että se on niin kuin oma juttuunsa, että sitä ei ihan lähiaikoina pysty niin pitkälle automatisoimaan, että se onnistuisi suorilteen. Mites Hannelle vielä siitä, oliko teillä joku kamerasysteemi, että ei tarvitse niin kuin joka päivä käydä siellä, vai miten se tarkkailu? No, me seurataan niitä olosuhteita, eli niistä näkee jo tosi paljon, että onko siellä lämpö kohdallaan ja onko kosteus kohdallaan. Ja sitten hiilidioksidipitoisuus, ja siinähän on muutenkin, siis ne on niin automaattisia ne laatikot, että ei siellä tarvitse käydä tosiaan joka päivä, mutta sitten kyllä se emojen kasvatus ja poikastuotanto on sitten semmoista, että käytännössä veeti on siellä melkein joka päivä ollut, että sitten viikonloput on semmoisia, että ei ole käyty.
mutta ei niissä laatikoissa ei ole kameroita. Et se olisi sitten jonkunmoinen kustannus kuitenkin laittaa niihin ne kamerat, mutta hyvin mahdollista kuitenkin on. Mites, jos voi vielä Jaakolta kysyä, niin siinä on useampia ratkaisuja paketissa. Myyttekö te niitä ratkaisuja myös erikseen? Voin kuvitella esimerkiksi just tuo juottolaite on semmoinen, jonka kanssa varmaan aika monikin on taistellut. Ja mute päällä. Aina sama moka. Joo, toistaiseksi ei kauheasti olla sitä viety muihin ratkaisuihin, mutta me ollaan tehty tuosta niin kuin, no sanotaan prototyyppejä, semmoista avoimesta vähän vähemmän teknologiaa sisältävästä laatikosta niille, kellä se tila on jo olemassa. Että kenellä on lämmitetty tila, niin eihän taas tarvitse suljettua laatikkoa, jos on taas oma lämmitys. Että semmoinen niin kuin avoimeen laatikkoista on kokeiltu. Se on periaatteessa aika hyvin sovellettavissa kyllä taas sit niin kuin mihin tahansa laatikkoon. Että se laatikko ei ole se tärkeä pointti, että mikä on se kasvatusastia. Toi koko luokka siinä 600-800 litraa, niin se käytännössä laittaa pikkasen raameja sille, että mihin se sopii. Ja ei olla kokeiltu mennä niin kuin reilusti isompiin laatikkokokeisiin tai testattu sitä. Mä uskon, että siinä tulee taas toisenlaiset biologiset haasteet, että ihan käytännössä välimatkat kasvaa ja sirkoilee. Se voi olla ihan mielenkiintoista jossain vaiheessa mennä kokeilemaan, että miten sitten isompi laatikko toimisi. Toi matriisi on yksi, mikä sopii sitten taas kyllä niin kuin oikeastaan mihin vaan isompaan laatikkoratkaisuun, koska me aloitettiin munakennoilla näidenkin testailla ja todettiin, että se on ihan toivotonta sieltä niitä onkia muutamaa kerrallaan sieltä isosta laatikosta. Että se on ollut ihan toimiva kyllä. Joo, mutta siis periaatteessa teiltä, jos joku on kiinnostunut, niin voi kysellä. Joo, toki kyllä. Joo. Kyllä semmoinen niin kuin räätälöinti kiinnostaakin, että sillä opitaan myös tekemään niin kuin erilaisia setappeja käyttäen samaa. Kyllä joo, mutta tuo kymppiäksi meillä nyt on se oma päätuote ja Hollannissa pääosin nyt, että siitä sitten tehdään ja myydään. Joo, kiitos. Joo, kiitoksia. Eli mä oon Tiina Siimeksellä Jamkista ja ennätin onneksi piipahtaa, että tässä on juuri koulutuksessa toisessa paikassa yhtä aikaa, että tämä etätyö hienosti mahdollistaa olla samaan aikaan Ilmajoella, Kuopiossa ja sitten Saarijärvellä. Joo, mä esittelen, katsoin tässä tätä osanottajalistaa, että aikamoisen asiantuntijajoukolle nyt kyllä tässä pääsen tai joudun esittelemään, mutta toivottavasti jotain uuttakin sitten tulisi tässä esityksessä. Joo, mä laitan tuon esityksen pyörimään ja sammutan videon. Joo, eli meillä on tämmöinen Entotek hyönteistuotannon teknologian kehittäminen ja automatisointihanke menossa tällä hetkellä tuolla Saarijärvellä Jyväskylän ammattikorkeakoulun biotalousinstituutin tuutissa. Jaha, tämä ei nyt näköjään tästä, noin. Tämä hanke on alkanut jo niin kuin reilu vuosi sitten, eli 2020 vuoden alusta. Ja varsinaisesti me päästiin sitten hankepäätös, kun tuli, niin aloittamaan siinä joskus helmimaaliskuulla hanketta silloin. Kestää vielä tuonne 2022 vuoden loppuun. Ja sitten siinähän on, jos näin käy, niin mahdollisuus hakea sitä jatkoaikaa sitten vielä elokuun loppuun 2023, mutta siitä ei olla ainakaan vielä mitään päätöstä tehty eikä sellaista mietitty. Tämä on EAKR-rahoittama eli Keski-Suomen liiton kautta ja sitten kaksi jätehuoltoyhtiötä on tässä myös rahoittajana, Lakeuden etappi Pohjanmaalta päin ja sitten Sammakkokangas, joka on paikallinen. Saarijärvellä toimii ja lähikunnissa siinä. Hankkeen budjetti on semmoinen noin 530 000 euroa ja Jaamak tosiaan siinä päätoteuttajana ja VTT on siinä osatoteuttajana myöskin.
No, tämä on nyt ihan hankesuunnitelmasta suoraan otettu tämä seuraava kappale, eli mistä tämä on lähtöisin tämä hanke tai mitä tällä haetaan, niin hyönteistuotannon heikko automaatioaste ja kustannustehokkaan tuotantoteknologian puute luo esteitä hyönteistuotannon kasvulle ja kannattavuudelle. Tämähän nyt on ihan yleisesti tiedossa, että hyvin on käsityövaltaista ollut tämä hyönteistuotanto. Ja markkinoille tarvitaan yleisesti saatavilla olevaa kustannustehokasta ja mahdollisimman edullista teknologiaa. Ja sitä me nyt yritetään tässä sitten Entotekissä kehittää. Keskikoon hyönteiskasvattamo, ehkä vähän isompi kuin keskikoon, mihin nyt sitten verrataan. Meillä on siellä jo. Ja kehitetään sitten tosiaan teknologiaa ja yritetään saada lisättyä automaatioastetta tuossa tuotannossa. Eli kulut alas ja tuotanto ylös. Ja sitten on tarkoituksena luoda yhdyskuntia ja kuntien ja teollisuuden biohajoavien jätteiden käsittelyyn semmoinen toimintamalli, että millä tavalla niitä olisi niin kuin järkevää ja kustannustehokasta käsitellä, jos niitä hyönteisillä halutaan käsitellä. Ja sitten selvitetään patogeenisillä kokeilla, että poistuuko tietyt virukset, bakteerit ja esimerkiksi lääkejäämät biomassasta toukkaprosessin aikana. Tämä on oikeastaan vähän niin kuin jatkoa VTT ja JAMKin yhteiselle Winsect-hankkeelle, joka oli tuossa 2018-2019 vuosina, jossa me perustettiin hyönteiskasvattamo, mustasotilaskärpäskasvattamo konttiin tuonne Saarijärven Tarvaalla eli Biotalousinstituutille. Ja siellä sitten ihan hyvinkin toimi se kasvatus ja onnistui hyvin, mutta huomattiin myös, että jos tätä tuotantoa halutaan niin kuin laajentaa isompaan mittakaavaan, niin on ehkä tarvetta sitten tämmöiselle välivaiheelle vähän isommassa mittakaavassa, jotta se skaalaaminen onnistuisi. Toki konteissakin kasvatetaan ja se on ihan ok, mutta me haluttiin lähteä kokeilemaan niin kuin tämmöisessä hallissa, vähän erilaisella systeemillä. Ja sitten tietysti tuo tarve noiden uusien kiertotalousinnovaatioiden synnyttämiseen, kun on vaikeasti käsiteltäviä sivuvirtoja ja ylijäämämassoja meilläkin tuossa Saarijärven ympäristössä. Niitä tulee paljonkin, niin että miten niitä voitaisiin hyödyntää järkevästi ja saataisiin niistä ehkä vielä jotain raha-arvosta tuotettakin sitten tehtyä. Ja tämähän nyt on semmoinen ihan isompikin maailmanlaajuinenkin haaste. No, tämä on varmasti kaikille nyt kuulijakunnalle tuttu tämä hyönteinen, mihin me ollaan keskitytty. Eli mustasotilaskärpänen. Ja sehän on trooppinen hajottaja ja tätä meiltä aina kysytään, kun käy ihmiset, jotka ei ole hyönteistuotannosta kovin paljon perillä, että no entä sitten, jos teiltä karkaa niitä kärpäsiä sieltä, niin tuleeko niistä sitten Suomeen joku pysyvä vieras tai laji, mutta tällä hetkellä ei todennäköisesti selviä Suomen olosuhteissa luonnossa. Varmaankaan ei talvehdi ja tuskin pystyy lisääntymään. No, säyseitähän nämä on kovin, että eivät pure eikä pistä. Näyttää vähän ampiaisilta tai ehkä paarmoilta. No, tässä lukee, että kykenee käyttämään kaikkia biomassaa ravintolaa ja varmaan jollakin tavalla pystyy, mutta ei muuta toisia paremmin ja toisia huonommin, että jos on hyvin paljon tämmöistä kuitusta massaa, vaikka puuta, niin ei se sitä nyt kauhean hyvin pysty kyllä hyödyntämään. Tosi tehokkaasti konvertoi sitä biomassaa. Korkea proteiini- ja rasvapitoisuus toukissa. Ja sitten tuo nopea elinkierto on tietenkin se, minkä takia tämä on kovin suosittu. Eli optimioloissa 6 viikkoa ja lisääntyy hyvin tehokkaasti. Erittäin kestävä, ei levitä tauteja. No, joitain tautejahan ja sairauksia näistä nyt on löytynyt uusimpien tutkimusten perusteella, mutta ei mitään semmoista ihmeellistä, tai että hyvin kestävä tämä on ja silleen helppo hyönteinen. Ja voidaan hyödyntää myös ihmisravintonakin ja rehuna tai sitten teknisessä käytössä, esimerkiksi biodiesel tai muovi niiden valmistuksessa.
tietysti vähän riippuen siitä, että mitä on sitten syötetty näille toukille, että mihin se sitten kelpaa. No, tämä meidän hyönteiskasvattamo on lämpimässä hallissa. Sen hallin kokonaispinta-ala on semmoinen 260 neliötä. Se on vuokrattu Saarijärven seudun yrityspalvelut kiinteistöt Oy:ltä. Ja sinne on rakennettu sisälle erilliset kasvatustilat aikuisille, noin 64, ja sitten noille toukille vähän pienempi, noin 44. Mahdollisuus on laajentaa, jos tulee tarvis, mutta todennäköisesti ei tarvita. Siellä on etävalvottava ja ohjattava olosuhdehallinta tällä hetkellä jo toiminnassa, muun muassa ilman kosteus ja lämpötilaa. Tämmöiset tosi tärkeät asiat näiden kasvatuksessa, niin niitä pystytään valvomaan ja hallitsemaan siellä. Tämän hankkeen tavoitteet, tässä hankkeessa on luvattu tai sen tavoitteeksi on asetettu, että me pystyttäisiin käsittelemään 1 000 biomassaa viikossa tämän hankkeen aikana. Ei ole tarkoitus, että sitä niin kuin jatkuvasti niin paljon käsitellään, vaan että saavutetaan tuo maksimikapasiteetti tavallaan ja sitten kokeillaan, että miten se onnistuu ja sitten himmata, että ei ole tarkoitus, että me nyt vuosi tai kaksi käsiteltäisiin biomassa ja tuommoisia määriä, että siinä tulee sitten jo kaiken maailman lainsäädännöllisetkin ongelmat, mutta tuohon on niin kuin tavoite ja se tilahan kyllä antaisi mahdollisuuksia enempäänkin tai isompinkin määrin, mutta tuskin lähdetään siihen, että toi on nyt se, mikä ollaan niin kuin rahoittajille luvattu. Me ollaan tosiaankin tämä koko hankkeen alku oikeastaan viime vuosi, niin on kulunut tuohon kasvattamon rakennukseen ensinnäkin, että löydetään ne vuokratilat, mitkä olisi niin kuin sopivat, että aika vaikea oli löytää, ja sitten tuon hyönteiskasvattamon rakentamiseen on niin kuin kulunut paljon aikaa, että me nyt päästiin vasta helmikuussa sitten aloittamaan tuo varsinainen hyönteiskasvatus, ja meillä oli aikaisempiakin hyönteisiä tietenkin siellä kontissa, mutta sitten aloitettiin kumminkin ihan kokonaan uudella populaatiolla näissä uusissa tiloissa, että sieltä kontista ei tuotu niin kuin mitään vanhaa sitten oikeastaan tänne uusiin tiloihin. Noin 13 grammaa ostettiin toukkia silloin helmikuussa ja niistä on nyt sitten lähdetty sitten kasvattamaan sitä populaation kokoa. Tuossa kasvattamassa on mahdollista kasvattaa myös muitakin hyönteislajeja, mutta ainakaan toiseksi ei olla niitä hankkimassa, että pysytään tuossa yhdessä lajissa ja opetellaan nyt sen kasvattaminen kunnolla ja kehitetään sitä ja sitten katsotaan myöhemmin, että tuleeko sitten semmoista tarvetta, että pitäisi niin kuin laajentaa muihinkin lajeihin. Joo, tuosta olosuhteiden hallinnasta vähän sen. Eli meillä on niin kuin automatiikalla ohjattavia näitä olosuhdetekijöitä on tosiaan tuo lämpötila. Eli se lämpiää ihan tuommoisilla sähköpattereilla, jotka on kaikki, nyt en muista montako niitä pattereita kaikki näissä huoneissa on, mutta ne on niin kuin kaikki tavallaan kytketty yhteen, että ne eivät silleen niin kuin toisista ota häiriötä, että ne yhdessä sitä huoneen lämpötilaa sitten säätelevät. Sitten ilman kosteus on semmoinen, jota ohjataan automatiikalla. Tällä hetkellä meillä on käytössä tuommoiset onttokartiosuuttimet siihen ilman kosteutukseen, mutta se tulee varmaankin vaihtumaan. Siitä onkin tuossa seuraavassa diassa vähän sitten tarkemmin. Ja sitten parittelyvalot on kanssa ajastettu automatiikalla ja ne on ihan ostettu tuommoiset, jotka on tarkoitettu nimenomaan tälle lajille tuolta Evolta tilattu, että niitä me ei olla itse kehitetty. Ilmanvaihto on ihan manuaalisesti toteutettu, että siinä ei ole automatiikkaa eikä yhdistettykään, että siellä ihan tuloilma tulee sinne painovoimaisesti ja sitten tuolta katosta se lähtee ulos ja siellä on tosiaan tuommoiset luukutkin, mitä pystyy vähän säätelemään, että minkä verran se sitä ilmaa ottaa ja sitten koneellisesti vaihtuu sieltä sitten ja pystyy säätämään sitä tehoa.
se on ainakin toistaiseksi tuntunut toimivan kyllä ihan hyvin, että oikein hyvä ilma on pysynyt myös tuossakin toukkahuoneessa, vaikka siellä alkaa nyt olla sitä porukkaa jo jonkun verran. No sitten tuosta automatiikasta, molemmissa tiloissa erillinen alakeskus, eli toukkapuolella ja aikuisten puolelle on molemmille oma tuommoinen keskus. Tämä perustuu teollisuuslogiikoihin Siemensin. Se lukee mittaustiedot niistä tiloista ja sitten tekee ohjaukset. Siinä toisessa alakeskuksessa on tuo operointipaneeli, joka on yhteinen näille molemmille, josta pystyy sitten tekemään muutoksia ja säätelemään ja tekee noita ohjauksia. Etäyhteysmahdollisuus on, ja se toimii ainakin osittain, ei vielä ihan täydellisesti, mutta kehityksen alla koko ajan. Ja sitten tekstiviestihälytyksiä tulee, jos siellä ylittyy jotkut raja-arvot tai alittuu, mitkä on sinne niin kuin määritelty, esimerkiksi vaikka lämpötiloissa. Ei ole kyllä tainnut semmoista tapahtua, mutta se olisi mahdollista, että sieltä voisi tulla sitä hälytyksiä. Et ehkä nyt tuo lämpötila ja ilman kosteus voisi olla semmoiset tyypillisimmät, missä voi olla jotain häikkää. No, tässä on vähän tätä kuvaa tästä, että millä tavalla nämä meidän huoneet on siinä, että vasemmanpuoleinen tuossa näytöllä on se aikuisten huone, eli missä on ne lentävät ja ne lentohäkit, ja sitten oikeanpuoleinen on toukkahuone vähän pienempi. Siellä kulkee niin kuin tuolla takaseinällä tavallaan toi kosteussäätö, eli siellä menee vesiputki, jossa vesi kulkee ja sitten nuo onttokartiosuuttimet suihkuttaa sitä vettä tai pieniä pisaroita sinne ilmaan ja kosteuttaa sillä tavalla sitä ilmaa. Siellä on magneettiventtiilit noissa molemmissa päissä, jotka säätelee sitä vedenpainetta. Ja sitten noissa molemmissa huoneissa on tuommoinen huonelähetin, joka mittaa lämpötilaa ja ilmankosteutta ja lähettää sitten tosiaankin sen tiedon tuohon keskusyksiköille. Ja sit on vielä tuommoinen niin kuin keskellä huonetta kanavalähetin, joka mittaa näiden lämpötilaa ja kosteuden lisäksi myöskin lämpötilaan tai poistoilman hiilidioksidipitoisuutta. Ja sitten on painemittaus tuohon vesijohtoverkostoon myös molemmissa huoneissa omaa. Eli tämä kosteussäätö on nyt tällä hetkellä niinku tuommoinen pulssinleveyssäätö magneettiventtileillä tapahtua ja sitten tosiaan noiden onttokartiosuuttimien kautta. Mutta se ei ole nyt ihan toiminut sillä tavalla, kun oltaisiin toivottu, että ne ei oikein hyvin sekoitu ilmaan ne pisarat. Siihen ollaan myös tilattu nyt pienemmät suuttimet, että saataisiko sillä niinku semmoinen hienojakoisempi sumu, joka leviäisi paremmin, sekoittuisi paremmin sinne ilmaan, koska nyt käy niin, että se laskeutuu liian nopeasti ne pisarat ja lattialle tulee lätääköitä. Että se on ollut ongelmallista, ei ole saatu sitä ilmankosteutta semmoiseksi kuin olisi pitänyt. Mutta voi olla myös, ja todennäköistä onkin, että me tullaan vaihtamaan tämä koko järjestelmä tuommoiseen kuumennukseen perustuvaa, eli höyrystymiseen induktiokuumennuksella toimiviin kostuttimiin. Että tämä on nyt selvityksen alle ja varmaan ihan pikapuolinkin sitten jotain tässä tehdään, koska tämä ei ole tosiaan oikein hyvin nyt toiminut. No, tässä on kuvia meidän siitä aikuiskasvattamosta, eli se on tämä meidän isompi huone. Siellä on siis lentohäkit. Tämä lentohäkki on meidän, eli Sami Virtasen ihan omaa suunnittelua ja sitten Saarijärvellä tehty, ompelijalla teetetty ja nämä häkit. Ja siellä on tosiaan noita tuommoisia levähdyspaikkoja niillä pitkin tuolla häkissä ja hyvinhän ne niitä näyttää käyttävän, että kyllä ne aika hyvin on kansoitettu nuo kaikki keskelläkin leijailevat kankaat. Sitten on tuossa lähikuva tuosta, kun kärpänen on juomassa, eli niille tarjotaan
sokerivettä näille lentäville, ja ne on tosi pitkään pysynyt hengissä. Ollaan huomattu, että toi tosiaan, kun niille tarjotaan sitä sokerivettä, niin se pidentää niiden elinikää näiden kärpästen, tai sitä, että kauanko ne pysyy tuossa aikuisvaiheessa elossa, ja myöskin ne koko ajan tuottaa sit ihan loppuun asti melkeinpä niin noita munia, eli se parantaa sitä munantuotantoa. No munista sitten kasvatetaan 5 dolleiksi. Tuossa on resepti tuolle alkuliemelle. Ja nyt ollaan myös kokeiltu tuohon hiivakaurahiutalle vesisokeriseokseen maitojauheen lisäystä. Ja se on huomattu, että siitä on hyötyä ja näiden kehittymiselle, että ne kehittyy isommiksi ja nopeammin. Nämä pikkutoukat. Tuossa on kuva meidän teessä itse olosuhdekaapista, koska tosiaan tuossa aikuishuoneessa ei ole saatu ilmankosteutta pysymään riittävän korkealla nyt vielä toistaiseksi, niin nämä munat tahtoo kuivaa noissa munien keräimissä, noissa pahveissa, niin sitten Henna ja Sami rakensivat tuommoisen ihan olosuhdekaapin sinne jäteessäkistä ja, tai mustasta muovista ja jostakin varastohyllystä, mihin porattiin reikiä, ja sitten siellä alla on tämmöinen ilmankosteutus UFOX, ilmankostutin, ja se on ihan hyvin kyllä toiminut, että aina ei tarvitse olla kaiken niin kallista. Toukkokasvatus on meillä laatikoissa, ainakin toistaiseksi se varmaan tulee olemaankin, koska se on ehkä kuitenkin meidän näkemyksen mukaan semmoinen järkevin ratkaisu, kun tuo ei nyt niin ihmeitä vaadi tuo toukkien kasvatus. Nämä laatikot on ihan tätä niin kuin hyönteislajia varten suunniteltu ja tilattu. Olisiko ollut Hollannista, mistä ne tilattiin tuolta Beekenkampilta. Ja ollaan käytetty nyt siis tosiaankin semmoista, että vähän niin kuin panostyyppistä, eli kerralla laitetaan sitten se kaikki massa, mitä on tarkoitus näiden toukkien ennen sitä koteloitumistansa, niin käsitellä, eli ei lisäillä sitten välillä sinne enää sitä ruokaa. Ja se on aika hyvin tuntunut toimivan. No sitten kotelovaihe. Seulontaa ollaan nyt kehitetty. Tässä vielä näkyy tämmöinen, millä aloitettiin, eli ihan käsiin seulottiin näitä ensimmäisiä, ja nyt meillä on käytössä myös sitten semmoinen vähän isompi taso seula, joka toimii sähköllä ja on ilmeisesti hieman nopeampi. Ja sitten tosiaan laitetaan noissa toukkalaatikoissa sitten noi kotelot sitten noihin lentohäkkeihin, missä ne sitten kuoriutuu suoraan. No mitä me seuraavaksi aletaan tekemään? No, ruvetaan kellottamaan eri työvaiheisiin kuluva aika, koska tässä hankkeessahan tarkoitus on sitä teknologiaa kehittää ja automatisaatiota, niin ensin pitää tietää, että paljonko mihinkin kuluu aikaa ja mistä sitten kannattaa aloittaa tämä tehostaminen. Eli kehitetään sen mukaan, että missä tuntuu niin kuin tuhrautuvan sitä aikaa enemmän ja tulee siis eniten säästöä, jos saadaan sitä koneellistettua, eli työajan säästö. Niin se heti näkyy kuluissa. Ja sitten tietenkin raskaat työvaiheet, pyritään helpottamaan niitä teknologisten ratkaisujen avulla. Ja nyt on ainakin se jo tullut esiin, että tuo ruokinta ja ruoan sekoittaminen, niin se alkaa jo olla aika lailla työlästä, kun noita toukkia on enemmän. Niin se on varmaan nyt ihan ensimmäinen, mistä sitten lähdetään, että mitä me siihen niin kuin otetaan sitten avuksi tuota teknologiaa, niin se on varmaan ihan ensimmäinen vaihe. No sitten aikuiskasvatukseen, että on poikastuotannon tai munantuotannon varmuutta ja tasaisuutta, niin sitä pitää parantaa, että olisi jatkuva ja tasainen semmoinen poikastuotanto siellä, eikä olisi vaihtelevuutta siinä. Ja siinä varmaan nämä työtavat ja rutiinit ainakin pitäisi joten omaksua ja saada semmoiset just niin kuin, no rutiini siihen toimintaan. Ja sitten kyllä automatiikkaakin siinä varmaan pystytään hyödyntämään. Robotiikan ja koneen näön tarjoamia mahdollisuuksia pyritään kyllä myöskin hyödyntämään. Mutta se on varmasti vasta niin kuin seuraava vaihe, että nyt ihan aluksi me aloitetaan vähän tuosta yksinkertaisemmasta, eli
eli tota, varmasti siitä ruokien sekoittamisesta ja siitä massojen käsittelystä, mikä on raskasta. Tämmöistä mulla saa kysyä ja yritän vastata, ja Samikin on varmasti siellä linjoilla ja Henna, että jos en osaa johonkin vastata, niin sieltä varmaan sitten voisi myöskin löytyä vastauksia. Kiitoksia kovasti mielenkiinnosta. Onko teillä minkälaisia, niin kuin, onko sivuvirtoja tarkoitus hyödyntää vai minkälaisia erilaisia niin kuin, tarvikkeita käytetään sinne ruokinnassa? Meillä on tarkoitus hyödyntää ehkä ei niinkään sivuvirtoja, mutta lähinnä semmoiset kolme, mitä nyt ollaan mietitty, niin haluttaisiin kokeilla noita puhdistamolietteiden käsittelyä näillä toukilla ja sitten biojätteen käsittelyä. Ja sitten on yhdeltä yritykseltä tullut semmoinen toivomus, että biokaasulaitoksen mädätejäännöstä että testattaisiin, että millä tavalla sitä pystytään niin kuin käsittelemään näiden toukkien avulla. Ja nyt mitä menetelmiä meillä on siihen ruokintaan, niin tällä hetkellä meillä ei ole siihen niin kuin mitään koneellista. Että sitä just tänäkin aamuna mietittiin, että miten me aletaan sitä koneellistamaan. Ja siihen on meillä kyllä montakin ideaa, mutta että mikä niistä olisi sitten semmoinen kaikkein toimivin ja toimisi näillä monilla erilaisilla biomassoilla sekä lisäksi myös tällä rehulla, mitä ne nyt tällä hetkellä nämä meidän toukat syö, niin ei ole sitä nyt vielä ihan päätetty. Tuleeko teillä niin kuin näissä kokeissa sitten tämmöinen joku testi niistä, että sisältääkö ne esimerkiksi niitä eri E. colia tai sen syönnin jälkeen, jos käytetään esimerkiksi puhdistamolietteitä tai... Joo, tässä hankkeessa on ne mikrobiologiset testit tai patogeeniset testit, mitä sitten VTT tekee. Nyt ne on tulossa nyt kesän aikana, kesän loppukesän alkusyksyn aikana. Joo, koska sehän on yksi mielenkiintoinen tavallaan se tekijä, että miten se massa sitten muuntuu sinne syömisen yhteydessä. Kyllä, joo, se on ehdottomasti semmoinen tosi, tosi mielenkiintoinen. So, hello everybody, and thank you, Pia, for inviting me to participate in this insect-related workshop. My name is Nicholas, and I work for Bühler Insect Technology, which is a specialized business unit of the Bühler Group that focuses on the planning and realization of industrial scale insect facilities. And today I want to give you a brief introduction of our role in the insect industry. So if you Google insect facility or insect production, you will likely come across these pictures or similar pictures or similar news articles of really industrial scale facilities. So for instance, on the right, you see the Protix plant that produces black soldierfly larvae on an industrial scale. And that was actually the first project that we helped to realize and build back in 2019. But since then, also other players have realized bigger facilities such as InnovaFeed located in France, or as well in France, the mealworm producer Insect. So to also put my presentation a bit more into context, I think my view on the insect industry is of course a bit biased through my work at Bühler Insect Technology. So I want to give you a quick introduction, an overview of what the Bühler Group is and what we do as Bühler Insect Technology. So even though you might have never heard of the Bühler Group before, I'm pretty sure that you have come into contact with some of the products that are produced with the help of our technology, maybe even on a daily basis. So for instance, in the morning, when you get up and you touch your
smartphone or your smartwatch, which is likely coated by using one of our glass coating technology, or if you're eating your breakfast cereal that has been processed by our extruders, or if you use makeup that contains basically colors that are grinded by our grinding and dispersion technology, all the way down to basically your everyday mobility needs, because a large part of the die-casted parts in your car might be produced on our die-casting machinery. So overall, we have a pretty strong market share in most of these areas that I mentioned before. For instance, in grain milling, roughly 65% of the global wheat is milled on Bühler mills. And also in feed production, for instance, 15% of the global feed production will be processed at some point by Bühler machinery. Despite this global outreach, we are still a family-owned company, and the headquarters is in a pretty small town in the eastern part of Switzerland. Nevertheless, over the past 160 years that this company has existed, we have built a global network of like a local presence of 140 countries. But we are very much also engaged in research and development, and we have also a clear goal to also have an impact in the sustainability area. And that brings me a bit to the topic of insects. So you might be wondering why the Bühler Group is interested or has decided to venture into the insect industry. Here, the main reasons are that we want to help our customers, mainly in the food and feed industry, to tackle some of the biggest challenges that we are facing today. So by 2050, we are expected to have around 10 billion people on this planet. Most of the people will live in urban areas and will not be able to produce their food by themselves. So the question is, how are we going to feed all these people? On the other hand, we also see that the food industry, as it is set up today, especially in the Western world, is highly inefficient. So roughly one third of all the food that is actually produced for human consumption is wasted along the value chain. And this is exactly where insects come into play, because the insects, mainly two species, which I'm going to talk to you more about later stage, they have the ability to recover the valuable nutrients, first and foremost, also the protein from these side streams or waste streams that we see in the food value chain. So on a global scale, roughly 1.3 billion tons of organic waste is produced. And with the help of insects and industrial scale insect plants, we can recover the protein from these sources and return it back into the food loop, either directly by producing edible insects that can directly reach the consumer and have therefore the biggest impact on the sustainability of the system, but also in an indirect way in locally producing protein meal and lipids for the feed industry, thus replacing less sustainable protein sources such as soy meal or fish meal. And last but not least, the main idea is also to not create another waste stream. So even the discards or the residue from the rearing process can still be used, be it as fertilizer or bio pellets for energy production. So you can actually
create a closed loop with the help of insects. Now, unfortunately, we are not able to offer solutions for all the insect species that we have seen in the previous presentations. We mainly focus on these two species, the black soldier fly, which you have seen in the last presentation, where we see the main application in the feed industry, for the reason that the black soldier fly is quite flexible with regards to their dietary needs, and it has a quite a fast growth cycle. So in our facilities, we have kind of a system where we can bring the 5-day-old larvae in and harvest them after 6 days of rearing them in our system, which is quite a fast growth cycle. The other species that we are focusing on is the mealworm, mostly for food application. So both of these insects, they have the capability of accumulating a lot of interesting nutrients in a short amount of time. They also naturally live in dense population and therefore are suitable for this industrial farming or industrial production technology. And the advantage of the mealworm is certainly that it is approved as foodstuff in many countries. And as of this year, with the EFSA ruling, we might also expect the legalization on the entire EU level for mealworm products for the food industry. And last but not least, it also has kind of a nice nutty flavor. Now, why are we mainly focusing on industrial scale facilities? We have seen a lot of impressions from smaller scale production facilities, which are important, which helped the industry to develop in the past 10 years. But there are some major limitations to smaller scale production facilities. So if we look at the different production styles, we can see clearly the drivers towards an industrial practice of insect farming. So today we often have kind of a hybrid or a mix between traditional farming techniques and industrial technology. What is a bit the challenge in these smaller scale or traditional farming insect facilities is that a lot of the steps have to be done manually. So it's quite labor intensive. It also is kind of inefficient on a smaller scale because the economies of scale are quite important in the insect industry. And lastly, you also have quite a lot of variation in the end product quality, which can be a major challenge then in finding the right niche and in finding also customers for the end product. And the result from these three challenges are mostly that insects are currently sold at quite a high price compared to other conventional protein sources. And the supply is limited, and therefore also insect producers have to find kind of small niches where they can place their products. Now, if you want to industrialize this or scale your production up to an industrial scale, of course, a certain degree of automation is needed, and that can also help you to realize these economies of scale and bring down costs and therefore also the price of the end product. And in the end, you also have a standardized product, which is really relevant when it comes to the heavily regulated industries such as the food industry and the feed industry.
So in the end, you then have a raw material or a raw product that is compatible with the needs of the feed and food industry. That being said, I still think that there is also a place for smaller scale growers and insect farmers, particularly when it comes to food insects. So mealworms, crickets, and other insects. The reason for that is that food insects typically can achieve a higher margin. And what are basically concepts that can be tried or developed is that we have kind of a decentralized concept where farmers can use their existing buildings and use it as a rearing facility for the insects, but that you have then the processing, which is the, let's say, the most expensive part or line of an insect facility in a centralized located building, so that you can basically from multiple rearing sites, you can collect all the raw materials or the insect larvae to then process and also use the economies of scale, at least in processing. Nevertheless, it's also something that the industry itself can adopt and have everything under one roof, the rearing as well as the processing. And the second part, this under one roof approach, is where we are mostly specialized and focusing on. Now, with regards to the process steps that we are able to cover with our technology, here on the example of the mealworm, so our plants for food insect production, our scope mainly starts with the feedstock preparation. So our clients typically, they know what kind of organic feedstocks they have available in their project area. And we help them in a planning phase to create a recipe that allows them to have the most cost efficient, but also the most suitable recipe that also allows them to have kind of an optimized yield and an optimized growth performance of the larvae. So the facility starts with kind of intake systems. In the case of the mealworm, you often have kind of a dry carbohydrate rich source and can be a milling byproduct such as wheat bran, or can be byproducts from the brewery industry such as brewer spent grains, as well as a moisture source, which can be fruit or vegetable and residues such as kind of carrots or potatoes that are not suited for the food market. And here in an automatic manner, and these feedstock are mixed and poured into crates automatically. And these plastic crates are then subsequently equipped with seed larvae, as we refer it, so the freshly hatched young larvae, so that we can ensure that in each crate we have the same amount of feed substrate and the same amount of seed larvae. And then on an automated conveying system, these crates are then transported in a rearing section. And this you can imagine as a large vertical farming style facility where we can control the moisture and the humidity to allow the larvae to grow under ideal conditions. Now, when the larvae are almost ready to pupate, we start the harvesting procedure. So the crates are taken out of the rearing section and they are destacked automatically.
And with the special type of sieving technology that we have developed based on also our existing Bühler technology, we are able to neatly separate the residue, the frass, from the live larvae. A certain fraction of the separated larvae will be used for breeding purposes. So they will go on to pupate, where the next generation of beetle will be produced, and also the next generation of mealworms for the next rearing cycle. The end products, so to speak, the mealworms, will undergo a blanching and chilling step in conformity with the local food regulations, so that we can ensure that we have a pathogen-free end product. And then with regards to the final processing here, we are really flexible with regards to our customer needs. So we have some requests that want to use them in the pet food industry, where we can basically produce a slurry that can be put into extruders to produce pet food pellets. Or for the food industry, what is kind of the main application is simply a drying step and also grinding, so that you in the end have kind of a mealworm flour that you can use for bakeries and other baked goods. And last but not least, also the residue is processed. Here we ensure that no live larvae are left in the residue. And we can also offer a fully integrated pelletization line. With regards to our facilities for the feed industry, which are focusing on the production of Lexotra fly larvae, it is a bit different. Here, the breeding cycle itself is excluded from our scope. Because the genetics involved with black soldier fly reproduction is an area of expertise that we leave to our partners in this field. But what we cover here is kind of in a similar fashion as with the mealworms, the feedstock preparation line, where also the different residues are collected, stored, mixed together to create a homogeneous feedstock slurry, which is also pumped into plastic crates. And where the interface is with the reproduction cycle is that we dose a certain amount of seed larvae in each crate once again. Also important here is that this is based on a fully integrated automation system. So each crate is also tagged with a RFID tag, so that we can really follow each crate throughout the entire feedstock preparation and rearing cycle, so that we have the certainty of kind of the traceability of which feedstock batch was put into which crate, and likewise with the seed larvae, we can do the same. Now, the rearing cycle here is typically only 6 days long. And after 6 days, we can proceed with harvesting. Here, the crates are also conveyed automatically on a central conveying loop. And also the stacking, destacking, this is also automated. So there is no manual interaction needed in the crate handling throughout the plant. The larvae after harvesting undergo a pre-treatment. So they are washed to clean them of residue that might still stick to their skins. And what we use as a processing technology is kind of a wet rendering, similar to what you can see also in the fishmeal industry, which allows us to have in the end really the highest
product quality when it comes to the protein quality, and also allows us to defat the protein meal. So in the end, you have two product streams. You have defatted high quality protein meal and purified lipids that both can be used in feed applications. Now in the European Union, as of now for aqua feed and pet food, but in the third quarter of this year, we also expect the legalization to come through for, let's say, the pig industry and also the poultry industry. In a similar fashion as with the mealworm residue or mealworm frass, also the BSF frass can be processed into fertilizer, either by simply drying it or drying it and pelletizing it. Now, I've mentioned that both systems rely on automation, and automation, of course, only makes sense from a certain scale. For our feed facilities, for our black soldier fly facilities, we have therefore three different categories of plant sizes. The first is a pilot plant concept that on a feedstock basis handles roughly 5 to 25 tons of wet feedstock material per day. And this is a semi-automated system, because from a scale, it doesn't make sense to use a fully automated one. The same is true for the mealworm facilities. Here we see a critical threshold in integrating a fully automated system from an output point of view, starting around 250 tons of live mealworms per year as kind of the threshold before automation makes sense and is economically viable. The fully automated facilities that we offer are in the medium and in the large scale range. So from 50 tons per day of feedstock input all the way up to 500 tons per day. And on the protein output basis, this means roughly 3 tons per day up to 30 tons per day of dry protein meal that leaves the facility. You can see from the footprint that these are also quite large buildings or facilities. So for the pilot scale alone, you typically need around 1,400 square meters of footprint available. Whereas for the medium or large scale plant, we talk about 10,000 square meters and up that you would need as a building surface or as a plot size. Of course, a lot of our customers, they want to also know if their project is economically viable in the scale that they have in mind. So we are not simply a machine provider in that sense, but we also support our clients from an early stage on. And we offer kind of a structured feasibility approach, which focuses in the first part mainly on the feedstock that they have available and how to create the perfect recipe. And then from the amount of feedstock and the amount of recipe, we can also then calculate a mass balance for the facility, which can give us a first indication of the scale of the plant, of course, but also the economic variables that come into play. So in the end of this part one, we basically can conclude a concept engineering with the basic site layout, with a first cost estimate and also first business case for our clients planned. And we also follow through with subsequent steps. So in a second step, we would run live trials
and test the designed recipe on live larvae to validate the mass balance. And in the end, it is a basic engineering contract that will be signed in order to have, in the end, really a binding quote for the entire scope that we can offer for such an insect facility. And then we can seamless transition into the project realization. So that's what we are offering the insect industry. And we are currently working on different projects in various regions. We have projects going on in Europe, of course, but also in Latin America, in Oceania, and in Asia. And if you are interested to learn more about our solutions, or if you have kind of a facility and plan the next steps in scaling it up, then please don't hesitate to contact me. Or if you have follow-up questions to this presentation, of course, I'm glad to answer them to you. Thank you. Do we have any questions? We have 5 minutes left. It was very interesting, and I think that we will go on your webpage. I think that we can find more information from there also. Yes, you can go on the webpage, or for instance, if you want to have a better impression on what such a facility maybe looks on the inside, there is kind of an opening video on YouTube where you see kind of the opening ceremony of the Protix facility in the Netherlands, where you can also get some ideas how such a facility looks on the inside. There are no further questions. I will stop. It seems. Hi, Nicholas, may I ask? This is Mika Tapio from Luke. Hi, Mika, sure. You mentioned that you have a RFID tags in your crates. Have you been considering other electronics or higher tech in the integrated in the boxes or crates for measuring or controlling the situation? Yes, so the RFID tags are mainly to basically trace the crates. We do have in our rearing section, we do have different sensors in place to measure, for instance, the temperature and moisture really on a crate level. And also like the ammonia content or CO2 production, that is also possible. But in the end, it also depends a bit on our clients' requests, because of course, the more technology you put in or around the crate, the more expensive such facilities get. And sometimes it makes more sense to use sensors that are not directly fixed to the crates, but rather in an area to also have results that are tangible. Yes, yes, indeed. Yeah, yeah, good. Thanks. You're welcome. Hi, I have one question, Hannele from Edible Insects from Mine Project. So you have these two insect species that you're focusing on. So do you have any plans for expanding to other species? For now, I mean, our business unit was founded back in 2017, and I think we still want to, let's say, and develop further our solutions for these two insect species. But of course, we have quite a lot of requests also for crickets. So in
let's say in the long view, this will certainly be an insect species that will be a top priority in the years to come. But it also brings with them kind of more challenges, because crickets are by nature much more mobile than larvae. It will be quite the challenge to have an automation system that allows them to handle the crickets in a similar fashion than we handle today the larvae. Yeah, we have noticed that they move a lot and jump. Yes. Thank you. Are there more questions? Maybe this is Mika once more. Where do you see that we will be in 10 years? Ooh, that's out of the box, I don't but have sorry. A crystal ball, but what I see now in the industry is really you have now the European Union that opens up the market or takes decisions that will create a regulatory environment that will enable insect producers to access much more market segments. And I think the acceptance will certainly grow also on let's say the consumer side with regards to food insects, but mainly also the feed insect side. So I see the biggest chance for expansion in terms of quantity in the feed industry. But certainly one of the key questions is, can we bring the price of insect protein down to a level where it at some point can compete with other conventional protein sources, and where we can use the additional benefits that insect protein brings, not only the sustainability benefits, but also the health benefits, the animal welfare benefits. If we can manage to really cement this industry to be an industry that will stick around for the foreseeable future. Thank you. That's very nice to hear. Good. Thank you all very much for your attention. And as I mentioned, if you have further questions, don't hesitate to reach out to me via my email address.